No ei, älkää menkö ihan vielä, että haluan tässä nyt esitellä urheilijat, eli Noora-Lottan esiri tietenkin on varmasti suurimmalle osalle tuttu ja hänen saavutuksiaan, mitä tässä on tehty. Mä itse ajattelen, no totta kai valmentajana ehkä on subjektiivinenkin siinä mielessä, että ajattelen, että korostan sitä valmentajuutta ja usein kun jotain hyviä urheilijoita tulee tai jotain hyvää tapahtuu, niin mua kiinnostaa se tarinat siellä takana. Eli ennen mua kiinnosti se, että kuka valmentaa ketäkin ja että miksi joku urheilija kehittyy. Ja nyt sen takia mulla on tässä nyt tämä toinenkin urheilija mukana, tämä Erika Nevanperä. Et mun mielestä tässä on hyvä esimerkki tämmöistä, mitä urheilu parhaimmillaan voi olla, tämmöisiä tarinoita, kehitystarinoita ja tämmöisiä, mitä se sitten tuottaa. Et tavallaan usein sanotaan, että tarvitaan aikaa, jos urheilija vaihtaa niin kuin valmentajaa tai valmennussysteemiä. Että ensimmäisen vuoden aikana ei voi saada tuloksia, ja varmasti näinkin se voi olla. Mutta välillä tapahtuu jotain semmoista, että urheilija löytää just sopivan harjoitusmenetelmän tai valmentajan tai harjoitusryhmän. Ja mun mielestä meidän kohdalla tässä on tapahtunut just niin Erikan kohdalla. Eli hänen tämän vuoden kehittyminen on tämmöinen yksi oma hieno tarinansa, mutta sitä en tullut tänne tänään kertomaan, mutta se olisi myöskin mielenkiintoinen, että hän juoksi 13.70 viime kesänä Kalevan kisoissa kuudes ja sadasosa viidennestä sijasta, ja lähtötilanne oli se, että jos alle 15 sekuntia aidat menisi, niin olisi ihan hyvä. Eli siihen nähden voi sanoa, että aika hyvin meni. Mutta te voitte varmaan mennä nyt sinne, niin jatketaan tästä. Mä ihan lyhyesti kerron myöskin omasta taustasta, koska itse en ole varmaan kaikille hirveän tuttu henkilö. On sitä ikäryhmää, että me ollaan tietenkin urheiltu varmaan aamusta iltaa ja monipuolista kaikkea. Jalkapallo oli mulle itselleni semmoinen ykköslaji 13-vuotiaaseen asti. Sitten yleisurheilussa pärjäs aika hyvin, niin se sitten alkoi kiinnostamaan. Sitten jopa jalkapallo ohi. Ehkä siinä oli vähän semmoinen, omalla kohdalla ainakin oli se yksilölaji versus joukkuelaji, eli ollut ehkä semmoinen aina niin itsekäs ihminen, että halunnut sen kaiken kunnian ja shitin sitten itselleen, ettei joudu tukeutumaan kenenkään muuhun. Mä aloitin valmennusuraan, mä oon nyt tällä hetkellä 39-vuotias, mutta mä oon 20 vuotta jo valmentanut. Eli hyvin nuorena aloittanut jo siinä oma urheilun yhteydessä. Eli se on ollut vähän oma urheiluuraa ollut nimenomaan ehkä semmoista tekohengittämistä, näin varsinkin tällä jälkeenpäin mietittynä. Eli mä oon nyt vasta itse ymmärtänyt myöskin sen, mitä niin kuin se todellinen panostaminen tarkoittaa. Mä itse luulin myöskin panostaneeni urheiluun, mutta se oli enemmän just sitä, että treenattiin kovaa, mutta sitten, että se 24/7, niin se urheilijaelämä, niin sen mä oon ehkä ymmärtänyt vasta vähän myöhemmällä iällä. Ja se on myöskin yksi semmoinen tärkeä osa, mitä mä niinku yritän opettaa ja kouluttaa. Siinä on vähän jotain historiaa, mitä multa löytyy. Eli Jyväskylän yliopistosta olen valmistunut 2005, mutta olin siellä 4 vuotta, kunnes menin 2003 vuonna menin töihin, ja olen ollut tuolla Porissa lukiossa terveystiedon ja liikunnan opettajana.
Porista vielä sen verran pakko sanoa, että meillä, kun tämä Suomen menestys ei ehkä ole ollut ihan parasta tänä vuonna, niin meillä Porissa ollaan osattu iloita meidän menestyjistä, kuten Leo-Pekka Tähti, Lotta Lepistö, Elina Gustafsson, Liisa Lilja muun muassa mainittuina. Eli tosi, tosi hyvää menestystä meidän kaupungille tullut tänä vuonna. Vähän pienellä fontilla noin, mutta siellä varmaan joltakin löytyy niitä lappusiakin. Eli vähän sitä valmennusfilosofiaa. Eli periaatteessa jokaisen lajiin täytyisi miettiä, että mitä se laji on, että mitä se vaatii. Et nyt kun puhutaan ihan huippu-urheilusta tai nuorten urheilusta, niin periaatteessa se on se lähtökohta, eli mitä se laji vaatii. Mut kuitenkin monipuolista tekemistä. Sitten mä kirjoitin tuohon, että huomioon, että mitä nuorempi urheilija on, sitä monipuolisempaa harjoittelua saa ja pitääkin olla. Mutta toisaalta se, että onko se todellisuus näin, että ainakin meillä oli ihan hyvä hetki, eilen pysähdyttiin vähän miettimään Erikan kanssa asiaa, että monesti kun mennään harjoituksiin, niin tuntuu, että tehdään sitä samaa tai samanlaista, mutta sitten mä näytän tässä loppuunkin YouTube-videon, jossa on jotain esimerkkejä, mitä me tehdään harjoituksissa. Ja siellä löytyy tosi paljon, tosi monipuolista tekemistä, mitä tullaan tänäänkin tuolla tekemään kaiken näköisiä juttuja. Eli välillä se tuntuu vähän semmoiselta yksitoikkoiselta toistamiselta, mutta todellisuudessa on aika paljon monipuolista, paljon mietitty kaiken näköisiä mahdollisia asioita, mitä voisi tehdä. Ja pikajuoksu, pika-aitajuoksu. Mä tykkään tosi paljon myöskin 400 metriä aitajuoksusta, myöskin sitä valmentaa, mutta tällä hetkellä on ehkä tämä pika-aitajuoksu sitten se, tai onkin ykkös prioriteettina, niin se mitä mä silloin Noora Lotan kohdalla 10 vuotta sitten, kun lähdettiin rakentamaan tai yhdessä sitten tekemään tätä uraa, niin ehkä tässäkin on just semmoinen, että nämä täytyisi ymmärtää oikein asiat, että kestävyysharjoittelua ja peruskuntokautta, en mä sitä halua aliarvioida, mutta se justi, että ehkä se mun semmoinen näkemys ollut alusta lähtien, että jos on pikajuoksija, niin ei voi sinne metsään kadota puoleksi vuodeksi ja sitten tulla esiin sieltä ja olettaa, että ne nopeat solut on kehittynyt pelkällä kestävyysharjoittelulla. Eli semmoista nopeusärsykkeiden tekemistä periaatteessa, no voisiko sanoa ympäri vuoden, mutta tietenkin tässäkin justiin, että Noora Lotan kohdalla on kyllä sitä rakennettu niin kuin vuosi vuodelta aina eteenpäin. Mä oon sanonut jossain, että me on vasta nyt pari vuotta ollaan treenattu niin kuin näitä 100 metriä aitajuoksua varten. Ja ehkä jopa 2 vuotta sitten treenattiin vähän enemmän, jopa melkein 400 aitoihin, jos voisi sanoa näin. Eli nyt viime vuodeksi tein pienet muutokset harjoitteluun ja sitten mulla oli hirveän vahva usko, että tämä toimii näin. Vähän piti siinä kesäalussa pistää melkein käsiä ristiin, että toivottavasti mä nyt en ole väärässä. Ja hyvät tulokset sitten osoitti, että ehkä mä olin sitten jossain määrin oikeassa ainakin. Ja myöskin harjoitusolosuhteet hieman vaikuttaa. Eli meillä on 400 metrin rata Porissa, joka sitten tietenkin on äärettömän iso plussa meille, että me pystytään tekemään sitten semmoisia harjoituksia melkein mitä halutaan. Ja varsinkin jos me päivisin päästään
päästään tekemään sinne, niin pystytään käyttämään myöskin sitä jalkapallon tekonurmikenttää, mikä siinä keskellä on. Eli meillä on ihan hyvät olosuhteet siellä, kun se halli on auki. Ja sitten tietenkin voimaharjoittelussa meillä jossain määrin ohjaa se, että me käydään semmoisella yhdellä kuntosalilla tekemässä, niin mitä siellä on sitten, miten voidaan siellä tehdä, niin totta kai sekin osittain vaikuttaa, mutta kekseliäisyyttä ja semmoista sitten käytetään niin paljon kuin vaan pystytään. Ja miten sitten toi nuoresta urheilijasta huippu-urheilijaksi? Voisi olla yksi hyvä kysymys. Että jokainen tarina on niinku tosiaan oma tarinansa. Mutta mä niinku näen sen just nimenomaan semmoinen pitkä kasvatuksellinen projekti. Eli ensimmäisenä mun mielestä tulee se kasvatus. Et varsinkin mitä nuoremmasta lähtee tietenkin. Et kasvattaminen, ymmärtäminen, ymmärrys asioihin. Eli välillä vähän tiukkaan sävyynkin kasvattamalla, mutta kuitenkin sillain, että yrittää ainakin osoittaa, että välittää siitä ihmisestä. Ja nimenomaan just psyykkisellä puolella, että yrittää niin kuin sitä, yrittää miettiä, yrittää opettaa, mitä se urheilu vaatii. Mulla on vähän itsellä semmoinen käsitys, että niin kuin mäkin luulin, niin kuin mä sanoin alussa, että mä luulin, että mä tiedän, mitä se huippu-urheilu vaatii, että mä treenaan kovaa. Mulla oli itsellä semmoinen käsitys, että mä treenasin kovaa ja luulin olevani kova tyyppi. Mutta että vähän monesti, että ymmärretäänkö me oikeasti, että mitä se sitten on. Ja tosiaan eri lajeissa se varmaan vähän eri asioita. Mutta yleensä hyvä valmennus sitten ohjaa siihen oikeisiin valintoihinkin. Sitten yksi tämmöinen asia, mikä mulla on ollut hyvin tärkeä alusta lähtien, on ollut nämä oikeat tekniset suoritukset. Ja voimaharjoittelussa on aina tekniikka. Niissä valitettavasti se tekniikka ei aina ole parhaimmillaan, varsinkin kun meidän tai mun urheilijat on aika kilpailuhenkisiä ja siellä pistetään sit rautaa tankoa enemmän kuin ehkä riittävästi, niin siellä sit saattaa vähän tekniikka välillä meinaa pettää, mutta yritetään siinäkin, mutta enemmänkin mä tarkoitan nyt tällä teknisellä osaamisella sitä, mitä tapahtuu niin kuin juoksuissa, koordinaatiot. Koordinaatiot ei ole pelkästään lämmittelyliikkeitä, kyllä mekin tehdään niitä lämmittelyliikkeeksi, mutta silloin, mitä nuorempana niitä alettiin tekemään, niin sitä suurempi se vaatimustaso oli silloin alusta lähtien. Kaikki aita, kävelyt, kaikki. Et mä oon ollut aika kova, just kun mulla on opettajatausta, niin mä oon ollut kova opettamaan. Se on ehkä ollut semmoinen luontainen tapa. Ja sitten, no varsinkin nyt tässä Norotan kohdalla voi sanoa, että hän on myöskin semmoinen urheilija, joka vaatii niin kuin sitä palautteen antamista hyvin paljon. Eli melkein niin kuin jokaisen suorituksen jälkeen pitää antaa palaute. Et se on sitten taas just se, että onko se niin kuin kasvatusprojektin tulos vai onko se sitten urheilijan ominaisuuksia, että haluaa sitä palautetta. Et se on ehkä se tapa, mihin me ollaan totuttu tekemään. Ja tosiaan yritetään ehkä tehdä niitä asioita just sillä vähän sinne lajinomaiseen suuntaan, että jokaista asiaa. Mutta me tehdään myöskin asioita, jotka ei ole lajinomaisia siinä mielessä, että ei kaikki asiat ei pidä palvella sitä lajia pelkästään tosiaan, että mitä tässä oli Yrjö Vuoren eiliselläkin asialla, että kyllä mekin tehdään jotain eri suuntaan. Ja yksi sellainen asia, mikä just, että kyllä mulle on ollut tosi tärkeä se core-vahvistaminen, keskivartalojutut. Tänään me ei tulla tekemään juurikaan keskivartalojuttuja, mutta me tehdään niitä tosi paljon. Ollaan myöskin käytynyt jossain ihan tämmöisessä muunlaisessakin harjoittelumuotoa kokeiltu tänä vuonna, missä niinku
keskitytään hyvinkin yksilökohtaisesti sitten keskivartalo ja tähän kehohallintaan. Eli kyllä se on semmoinen asia, mitä ei voi niin kuin, no voi kaikkea voi liikaa tehdä, mutta pääasiassa näin. Ja sitten tuossa mä laitoin se, että millainen niin kuin nuoroltaan kohdalla me ollaan lähdetty, tai mitä mä oon lähtenyt niin kuin kasvattaa. Eli periaatteessa siellä on ollut se nopeusasia, niin kuin mä sanoin, että niitä nopeita lihassoluja, niiden ärsyttämistä, se on ollut niin kuin semmoinen mulle tärkeä asia. Mä ajattelin, että miten, että olisiko mahdollista, että se nuoroltaan lajikin valikoitu siihen aitajuoksuun sillä tavoin, että katsoin sen juoksemista, niin oli vähän semmoista tököttämistä, kun se tuli. Mäkin sanoin, että mä yleensä kun mulla tulee urheilta valmennukseen, niin mä joudun opettamaan niitä juoksemaan ihan perusasioista niin lähtien, eli näitä koordinaatiojuttuja näitä, että Erika oli ensimmäinen urheilija mun uran kohdalla, joka tuli, mä olin ihan hämmästynyt, että wow, että miten joku voi osata juosta noin hyvin, että täällä kuortaneella on tehty hyvää valmennustyötä hänen kohdallaan, joka jälkeen myöskin, mistä johtuu se, että me on pystytty nyt saamaan hyvää tulosta aikaa. Eli ei ole tarvinnut nähdä vaivaa lähteä kehittämään, no lähestulkoon alusta lähtien, vaan nimenomaan on ollut hyvät tekniset valmiudet tehdä. Eli ihan Olgalle tänne kiitoksia hyvästä työstä. Eli tuossa se, että se niin kuin mä sanoin, tekninen osaaminen, sitten nopeus, sitten kaikkea siinä rinnalla, että nimenomaan, että mä en halunnut korostaa, että yleinen kestävyys aletaan, nyt luodaan se, että lenkkeillään pari vuotta, 3-4 vuotta ja sitten aletaan yrittää muodostaa pikajuoksia. Mulla oli tavoite heti, mulla oli yksi toinenkin tyttö, joka oli jopa nuoroltaan nopeampi silloin 15-16 ikäisenä. Siinä oli ihan hyvä kilpailua silloin vielä, varmaan 17 sarjaa asti, niin lähti sitten ryhmänä sitten kehittymään. Ja sitten sen jälkeen joku on ehkä kritisoinut, että maksimivoimatasot ei ole ollut riittävät tai että on aloitettu voimaharjoittelua liian myöhään ja sellaista. Että kyllä se tietenkin voimaharjoittelu aloitettiin heti miten, että kun on tosiaan nuorta 14 vuotta täyttänyt silloin, kun mä alkanut valmentaa ja se on ollut kuitenkin aika semmoiselta urheilukoulu, niin kuin, vähän niin kuin urheilukoulusta tullut, että siinä ei voinut hirveänä kiirehtiä, että mä halusin lähteä sillä hitaasti edetä ja yrittänyt sit niitä vältellä niitä vammoja, varsinkin siellä 7-18-vuotiaana, jolloin monelle sitten ne vammat varsinkin on sitten semmoisia, jotka lyö niitä takapakkeja. Siellä suht hyvin onnistuttu. Tuommoinen sattuu silmään toi yhdessä artikkelissa oli, että 2011 Norotta voitti 19-vuotiaiden Euroopan mestaruuden rinnallevetoennätys oli 55 kiloa ja sitten 5 vuotta myöhemmin 91 kiloa. Ja että siinä on sillain niin kuin huomaa sen, että miten paljon sitten on kuitenkin panostettu siihen maksimivoimaharjoitteluun näissä viimeisen 3 vuoden ajan varsinkin. Mutta koko ajan enemmän ja enemmän. Nyt ollaan tultu siihen vaiheeseen, että ehkä se maksimivoimaharjoittelu ja maksimivoima alkaa olla ihan riittävä tasolla, että nyt alkaa se kelkka pikkasen kääntymään sinne nopeusvoima, lajivoima puolelle. Eli joku tekee varmaan asioita vähän erilaisia, joku tekee vähän nopeammin tai hitaammin, tai en tiedä hitaammin, mutta ehkä nopeammin näitä asioita. Että jos kysytään, että olisinko tehnyt jotain toisin, niin ehkä pikkasen nopeammin olisi voinut tehdä, mutta mä oon ihan tyytyväinen toisaalta siihen, että on uskaltanut olla sillain pitkäjänteinen ja
pikkuhiljaa vaan menty eteenpäin. Et tulosta on tullut, kehitystä on tullut, mutta välillä on tuntunut se, että se kehittyminen on ollut vähän hidasta. Et se on sille urheilijalle tietenkin vähän kova paikka, eli kun ei ehkä tule niin paljon sitä kehittymistä, mitä toivoisi. Sitten taas nyt te ollaan siinä kohtaa tämä syksy, kun ajatus palaa sinne ihan alkuun, eli mitä se laji vaatii. Eli nyt taas pitää miettiä, mitä 100 metriä aitajuoksu vaatii. Noin 50-51 askelkontaktia, alkuun 8 askelta kiihdytys ensimmäiselle aidalle, 9x4 askelta aitavälit ja sitten se loppus sileä 6-7 askelta. Eli se on se noin 50-51 kontaktia, joista ensimmäiset askeleet tulee pienillä polvikulmilla ja enemmänkin semmoista räjähtävää ojennustyötä ja sitten loppuaikahan on sitten semmoista, niin kuin ehkä huomaatte, se on vähän semmoista tikittämistä parhaimmillaan. Eli mitä se on, mitä se aitajuoksu on. Mutta sen lisäksi ei riitä, tai ei pitäisi riittää se, että mietitään pelkästään näin, koska sitten tulee näiden isojen kisojen haasteet. Eli jos haluaa oikeasti menestyä siellä kilpailuissa, niin isoissa kisoissa täytyy juosta 3 juoksua. Ja kolmannen juoksun pitäisi olla toivottavasti jopa paras juoksu. Niin silloin voi menestyä. Ja se on nyt semmoinen, mikä on niinku tämän kauden semmoinen mietinnän paikka, että miten me onnistutaan siinä. Eli Amsterdami oli, mikä oli, että siellä tuli vähän sitä sairastumista. Loppujen lopuksi siinä alkuerä, pääsi suoraan välieriin. Välierissä 300 finaalista siinä välierässä. Eli ei senkään sinänsä ihan täys surkea suoritus ollut niin kuin tällainen jälkikäteen mietittynä. Brasiliassa Rion olympialaisissa henkinen ja fyysinen kyky riitti siihen alkuerajuoksuun, mikä meni tosi hyvin. Siihen saatiin luotua hyvät henkiset valmiudet ja fysiikkakin oli ihan niin hyvä kuin se vaan pystyi silloin olla. Mutta sitten taas välierissä ei enää ollut. Ei ollut enää henkistä eikä fyysistä latausta jäljellä, kun sitä oli mennyt niin paljon sinne alkuerään. Eli nyt se tavoite on se, että miten me saadaan urheilija totta kai pitää saada ensin niin kovalle tasolle, että se alkuerajuoksu olisi helpompi. Että pystyy, ettei siihen mene sitä henkistä kapasiteettia niin paljon. Ensimmäinen koitos tulee nyt olemaan ensi maaliskuussa. No aika kova kisa toi 60 metrin aitajuoksu hallikisoissa. Se on lyhyt pätkä, mutta se vedetään 3 kertaa saman päivän aikana. Eli se päivälle tulee tosi pitkä, kun sä periaatteessa heräät, sit sä alat valmistautua siihen ensimmäiseen starttiin sinne paikan päälle. Kaikki valmisteluineen se kestää 2 tuntia. Sit pitäisi ehtiä vähän syömään, levähtää ja sit taas alkaa uusi valmistautuminen. Sit taas finaaliin valmistautuminen, niin siitä tulee todellisuudessa, että vaikka puhutaan 60 metrin juoksemisesta, että sehän kuulostaa naurettavan helpolta, niin se onkin aika kova työpäivä. Että miten sitten, jos siellä oikeasti aikoo menestyä, niin miten se sitten onnistuu? Urheilijat varmaan voisi lähteä verryttelemään, niin päästään aloittaa sitten sitä demoa. Mä kirjoitin vielä tähän tämmöiseenkin pätkään vähän mitä muilta varastettua tai tämmöistä ihan hyvin. Eli aina pitää muistaa se, että se mitä me tehdään, että jos on löydetty joku toimiva juttu, niin ei tietenkään kannata lähteä muuttamaan sitä liikaa. Mutta mikään asia ei toimi lopullisesti, että kyllä siellä jotain ajatusta voisi olla, uudistumista. Meillä on semmoinen tapa,
nuoroutan kanssa, että me niin kuin haetaan koko ajan uusia ideoita ja virikkeitä. Ja hyvin usein petytään, mutta sitten välillä jotain sieltä tarttuu sit mukaan, mitä voisi sitten itsekin käyttää. Maailman paras harjoitusohjelma ei ole se, mitä sä teet. Se on joku ihan muu. Niin se vähän pitääkin olla. Eli pitää uskoa siihen omaan juttuun. Joku tekee varmaan ihan yhtä hyvää työtä, että sitten täytyy toisaalta uskoa, että se oikeasti tämä meidän juttu, mikä toimii, mutta sitten aina uskotaan ja katsotaan ehkä vähän liikaakin sinne muualle aina, että mitä ne muut tekee. Keskitytään vaan siihen omaan juttuun, tehdään se oma juttu. Sitten oikein oli ihan hauskasti sanottu, että people or coaches are incredibly innovative in their efforts to screw up training, eli mitä enemmän coachit vähän lähtee niin vähän liikaakin sitten tekemään, hakemaan kaiken näköisiä uusia virikkeitä ja uusia tämmöisiä kikkailuja, niin se ei välttämättä olekaan se ihan oikea tie. Et ehkä vähän semmoinen, kyllä se varmaan aika monella on se just, että perusduuni, simple works, niin se voisi olla aika semmoinen hyvä lähtökohta. Meillä tulee nyt tuossa mitä me tehdään, niin meillä on aika paljon kaiken näköisiä juttuja. Tehdään paljon muitakin, mutta tuohon vaan nyt mitä tehdään ja esitetään, niin aika paljon kaiken näköisiä, mitä me tehdään. Mun periaate on, tai no mennään kohta siihen tarkemmin. Mutta tuossa nyt oli muutamia, jos mä nyt en käytä aikaa enempää tähän, ehtii vielä vähäsen. Niin, periaate on voimaharjoittelussa. Totta kai silloin, kun aloitetaan harjoituskausi, niin aika vähän nopeusvoimaperiaate, enemmänkin sitten kestovoimaa, eli mäki. Mä tykkään hyvin paljon, että tehdään mäessä harjoitteita. Mäkiloikkia, mäkijuoksua. Mä käytän loikkia mun harjoittelussa. Mä tykkään niistä. Ja tehdään pitkiä sarjoja. Esimerkiksi jotain saatetaan tehdä jopa sillain, että mennään juostaan aika joku parikymmentä minuuttia ja sitten tehdään 5x50 metriä polvennostoa ylämäkeä ja sitten 5x100 metriä loikka, 5x100 metriä juoksu, 5x100 metriä loikka ja 5x100 metriä juoksu. Ja sitten 5x50 metriä vähemmästä pikajuoksun omasta. Eli kyllä yrittää kuitenkin hakea myöskin sitä pikapuolta sitten aina siellä jossain määrin. Niin, eli just hyppely, kimmosuutta, nopeusvoimaa, levytango, harjoittelu, opettelu siinä alkupätkää ja sitten sen jälkeen perusvoimaa lihaskestorakentamiseen ja semmoista. Sitten myöskin just se, että niin kuin mä sanoin, että nyt miten paljon maksimivoimaharjoittelu, mikä on oikea määrä, että vedetäänkö me liikaa maksimivoimaa, onko meillä oikeasti voimaa tarpeeksi vai ei. Tietenkin aitajuoksussakin täytyy se miettiä, että mikä niin kuin edelleen palataan, että mikä siinä on olennaista. Ehkä se ylävartalon voima ei ole niin tärkeä kuin se jalkavoima, totta kai. Eli ne jalat ratkaisee, mutta totta kai ylävartaloskin pitää olla voimaa ja semmoista, että ei se voi olla epäsuhtaista. Mutta hyvin paljon, mihin me ollaan nyt keskitytty, niin on just nimenomaan alaraajavoimat ja varsinkin takareisien vahvistamiseen sinne puolelle sitten enemmänkin. Ja sitten ehkä, että miksi sitten naiset versus miehet, niin että me ei voida ihan täysin lopettaa naisten kanssa noita maksimivoimaharjoitteluja, että ei ne voimatasot sitten pääse laskemaan liikaa. Se on aina se haaste meidän laissa ainakin se kesä, että kun sitä kilpailuja tulee tosi paljon, niin
miten sitä ehtii treenaa riittävästi. Tietenkin sillä lailla ehtii treenaa, että vähentää niitä kilpailuja, mutta sitten kaikki ei aina tykkää, jos kaikki kisajärjestäjät ei tykkää, jos urheilijat ei kilpaile, eikä sekään tietenkään ole olennaista se, että ei kilpailisi, vaan kyllä se kilpailu kehittää kaikista eniten, mutta täytyisi löytää niitä harjoitusjaksoja. Nyt viime kesänä oli suunniteltu siihen Amsterdamin jälkeen se harjoitusjakso, että sitten Riossakin pystyisi vielä kovaa suoritukseen, mutta se tosiaan meni sairastelun vuoksi pieleen. Sen takia se Rion tulokseen me voitiin olla ihan tyytyväisiä, että saatiin omasta mielestäni ihan hyvin räävittyä kasaan niin sanotusti se, kun ei pystytty toteuttamaan ihan sitä suunnitelmaa, mikä oli tarkoitus. Siinä on sitten noita, että voimaharjoittelu eri harjoituskausilla tosiaan perusjuttuja. Mä en nyt, aikaa menee niin paljon, tai mennyt jo niin paljon, mä en nyt ala mitään tarkemmin, mutta että ehkä just se, että mikä on tässä kohtaa se, että meillä, tai mä oon nyt lähtenyt muuttaa siis sitä harjoittelua vähän enemmän siihen, että tämmöiseen nopeus- ja lajivoimapuoleen meidän niin kuin voimaharjoittelussa ja yhteydessä, että tavallaan tämmöistä kontrastivoimamenetelmää hyvin paljon käytetään. Nimenomaan nyt ollaan semmoisessa vaiheessa, että nyt, mitä me tehdään nyt tuolla, niin tehdään aika paljon terävää. Tässä on vaan semmoinen juttu mulla valmentajana, mikä on mun mielestä hyvän valmentajan merkki ja myöskin ihan hyvä, että eilen otettiin ensimmäistä kertaa telineistä ihan muutama aitaa kokeilu. Meni ihan sairaan lujaa. Ja mä oon just sillä, että vähän pyörittelen päätä, että ei saisi mennä näin lujaa välttämättä vielä, että kun nyt on treenattu ja tehty ja että vähän että hyvä asia, että menee lujaa, olla oikeasti on ihan älyttömän kovaa meni eilen treenissä. Noi telinelähdöt, oli hyvä päiväkin, kyllä se aina siitä riippuu. Uusi tai vähän uudempi ympäristö, mitä sitten ehkä siellä kotipuolessa olisi tehnyt. Se kaikki tällaiset vaikuttaa, mutta mä en haluaisi, että urheilija piikkaa vielä tässä kohtaa. Eli olisi niin kuin huippukunnossa. Toivottavasti tämä nyt indikoi tai tarkoittaa sitä, että ne on mahdollisuudet sitten nousta vielä uudelle tasolle, mikä on tietenkin tavoite, mutta silti aina niin kuin mietinnässä se, että kunhan ei tee liikaa, ihan liikaa tai liian paljon sitä pelkästään niin kuin lajinomaista toimintaa. Eli nyt kun se harjoittelu on vähän muuttunut nuoralotaan kohdalla enemmän siihen lajivoima- tai lajiharjoittelupuolelle, niin sen takia se on myös mahdollista toteuttaa. Sitten se on tietenkin ihan hyvä tilanne, että pystyy juoksemaan kovaa. Eli seuraavaksi tulee pieni tauko, mennään tuohon harjoituspaikalle, niin tehdään siihen alkuun vähän ehkä tämmöistä vähän niin kuin koordinaatio ja siihen liittyviä asioita ja sitten noilla tangoilla ja muuta mitä. Et vähän semmoinen perusasia, miten me tehdään. Miten se meidän niin kuin harjoittelu yleensä tapahtuu, jos puhutaan niin kuin tämmöistä voimaharjoittelusta.